Suomen pienoisautoilun kärkinimet kohtasivat perinteisessä Mäntsälän kapinassa. Pienoisautot ottivat yhteen 5. kertaa Mäntsälän kapinassa. Kilpailusta on tullut yksi isoimmista ja suosituimmista Suomessa. Se kiinnostaa myös ulkomaalaisia alan harrastajia. Tästä hyvänä esimerkkinä se, että paikalla oli 7 venäläistä kuljettajaa, 1 italialainen huimapää ja Euroopan mestari Tanskasta. Eikä tässä vielä kaikki. No, täällä on Suomen mestareita, taitaa olla 4-5 kappaletta, Euroopan 3-kertainen juniorimestari, 4 Euroopan mestaria. Autoilla ajetaan sekä sisällä että ulkona ja nopeudet nousevat erittäin koviksi. Huippunopeus pyörii siellä talvella noin 6, 5, 70 luokassa ja kesällä aina tuonne 90 saakka. Radat on talvella ajetaan neulohupamatolla ja sitten kesällä asfalttiradalla. Ja radat on erilaisia profiililtaan ja pito-ominaisuuksiltaan, eli auto pitää säätää nämä ratakohtaisesti. Pienoisautoiluharrastus on haastavaa, sillä autojen monipuoliset säädöt ratkaisevat kuinka kovaa auto kulkee. Sähkömoottorien hiilet on vaihdettava joka erään ja moottorin ankkurin kollektori on myös sorvattava joka erän välissä. Hommaa siis riittää. Autojen tehot mitataan dynamometrillä. Meillä on 4 luokkaa, eli 1/10 touring-autoja, 3 luokkaa ja 1 mattoautoluokka, missä suhteena 1/12. No, touring-luokassa meillä on 3 eri luokkaa, junioriluokka, viritetty luokka ja niin sanottu Pro Stock-luokka. Ja niin sitten koneessa on eri teholukema luokan mukaan. Ja tässä 2-päiväisen kilpailun eri luokkien voittajat.